Sinä turpa paska. Mitä hitaammin tippuu, sen parempaa tulee. Sinä olet jo iso poika. On 4-vuotias Kaapo, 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 Kaapo. On 4-vuotias optimoni, saiminen hausimman Kaapo. On paljon tehtävää uutta ja tärkeää, kun heille puhutaan Kaapo. Ilmu tuli näkin, oppesi vanhemmat päätökset. Naiviota tuotettua vartaan noissa asioita. Oletteko te jo valmiit? Tämänpäiväisen tarinan nimi on Kaapo käy Kakkatpuistossa. Koska me ollaan perillä? Pian. Kuinka pian? Pian. Perillä olla. Hieno. Ensimmäiseksi Kaapo halusi yrittää kosken laskua. Vain tarpeeksi pitkät seisomaan. Mitäs pidät? Tämä on kauhea. Ja pikkuisen pelottavaakin. Kaapo oli ihan sam. Hänestäkin Jälkiruokaa. oli hiukan pelottavaa. Kaapolla oli kuitenkin niin hauskaa, että hän unohti pelkonsa. Kusi loiskui ihan meidän päälle. Kuka ottaa jälkiruokaa? Katsokaa, me ollaan takalla. Kaapsta oli ihanaa istua maailmanpyörässä. Ylhäältä näki ihan koko Hei, katsokaa tuota. Kaapo ei ollut vielä ikinä nähnyt. He saattaisivat voittaa alleen, jos saisivat kaikki renkaat osumaan poihin. Peli oli Kaapolle tavattoman ihanaa. Se osuu. Minä osumaan. Tämä ei ole helppoa. Minä yritän. Tämä ei ole helppoa. Hyvä, isä. Jatka! Jatka! Kaapo toivoi kovasti, että isä onnistuisi heittämään kolmannenkin renkaan. Kaapo, oliko sinulla hauskaa? Hauskinta taisi olla se, kun isä heitti nalle ja voittiin renkaita. Niin.